äiti saa, äiti. No niin, se on Tumppu täältä kuvaputkesta, moi. Älkää välittäkö näistä taustahälinöistä ja muista mitä täällä on, kun täällä on perhe vielä hereillä. Yleensä mä kuvaan nämä videot silleen, että mä oon ihan itsekseni täällä, mutta nyt vaimo jumppaa tossa ja Taapero touhuu jotain ja Eme on tuolla omassa huoneessa leikkimässä. Mutta tämän videon idea oli se, että mä kävin postista hakemassa paketin, jonka mä ajattelin, että mä unboxaan tässä, koska mä en nyt jaksa tehdä mitään semmosia hankintavideoita, mutta tää oli sen verran iso näköinen paketti, että... Ja unboxaus on nyt ihan niinku se juttu? Niin, no vaimo tuolta taas kommentoi, että eikö se unboxaus ole ihan se juttu, niin kyllä niinku, jos nykynuorilla kysytään, mutta kun mä oon jo tämmönen keski-ikäinen ukko, niin mä en oikein... Niin, keski-ikäinen ukko. Mut avataanko me tää paketti? Mulla on tässä sakseet. Joo, katsotaan mitä se paketti on syönyt. Siellä on jotain jännittävää. Tarvitaan paketti. Tralalala. Tullaan avaamaan. Tää on tosiaan Vinteristä tilattu paketti. Ja nyt se on auki. Katsotaan miten on paketoitu tänne. Täällä on ainakin paperia. Haluatko paperia? Ole hyvä. Kiitos. Sitten on kuplamuovia. Hyvin on paketoitu. Kuplamuovin sisällä on se itse elokuva tai mikä lie nyt onkaan sitten. Täällä se on käärittynä kuplamuoviin. Tiukasti onkin kääritty. Tarvitsee lisää saksia tähän. Haluatko kuplamuoviakin? Ei, se menee tuolla. Sulla toi mun minimi on niin pieni, että sitä ei edes näyttäisi kamerassa, kun se menee tuolla. Niin minimi. Sieltä se tulee ja nyt näkyy jo ehkä vähän mikä se on. Noin. Siinä se on. Don Coscarellin Van Thompson's Complete Collection. 5 leffaa. Eikö mennä parvekkeelle? No, hän nyt menee parvekkeelle, mutta siis Fantasmit kaikki samassa boksissa Arrowin julkaisuna. Niin tsekataanko vähän, että missä kunnossa nämä on, kun mä oon käytettynä siis tosiaan ostettu. Niin no toi näköjään toi vitonen, niin laitetaan se tonne. Kun olen sen verran autistinen, että nämä pitää olla kyllä ihan oikeassa järjestyksessä täällä. Noin. Nyt on tässä ensimmäinen. Aika ohkaisia tämmösiä. Täällä on hyvässä siistissä kunnossa. Täällä tämmöstä. Toisen näköistä täällä sisäpuolella sitten saa vaihdettua vaikka kannetkin, jos haluaa näin. Jos tosiaan näistä fantasmeista voi sitten jossain vaiheessa tehdä vaikka semmoisen syväluotaavamman analyysin tänne kanavalle. Tossa on joku jälki. Katsotaan lähteekö se pois. Se oli pölyy. No. Eli kakkosen sisältä se näyttää tältä. On kiva, että näissä on niinku tämmöiset vaihtokannet ja kaikkea. Ja ihan herkullisia ekstrojakin. Nyt tuli tuo kakkonen uudestaan tuolta. No, jätetään se ulos siihen. Se on mun suosikki muutenkin näistä. Joo. Nää on itelle ollut semmosia klassikkoleffoja, mitä mä oon tykännyt kattoo. Vaimo näyttää ei ole nähnyt, mä en tiedä tykkääkö se tämmöisistä leffoista, tuskin tykkää, mutta pistää se silti nää katsomaan. Nää on tosi siistissä kunnossa kyllä kieltämättä. Tuuko se sieltä vielä jotain höpöttelee tähän? Kato, kun meillä alkaisi olla niinku Amissia nyt tää homma tässä paketissa. Näkyykö isi siellä? Joo. Haluatko se tulla vilkuttaa? Vilkututko sieltä? Mitä sulla on kädessä? Kobra. Kissa. Kissa? Niin.
Sitten sanotaan vaan, että tässä oli tää video. Tää oli tämmönen nopea unboxaus ja unboxaus, niinpä, kyllä. Ja mä tykkään katsoa leffoja ja toivottavasti tekin tykkäätte katsoa leffoja. Ja pistäkää tykkäys tälle videolle, jos haluatte nähdä lisää unboxauksia joskus täällä. Ja, niin, unboxauksia, kyllä, kiitos. Ja sitten kanavaa tilaukseen, jos ei nyt ole jo tilauksessa. Ja, muistakaa se aikaisempi ilmoitus, kun mä sanoin, että mulla on Huutonetissä niitä leffoin myynnissä, niin käykää tsekkaamassa ihmeessä, mitä siellä on. Et siellä on ihan hyvää kamaa myynnissä ja suht hyvää hintaa lähteekin. Niin, ja kommentoikaa tuohon alapuolelle Ja loppuu sitten. tila, pitää ostaa. Niin, eikä lopu tilata kesken, kun rahat loppuu kesken. Sekin vielä. Kun menee tämmösiä ostelemaan. Niin, kommentoikaa tohon, että jos teillä on jotain kommentoitavaa vaikka tästä Fantasista, että ootteko te nähnyt näitä, mutta ei siinä sitten mitään muuta kuin seuraavaan videoon.